around 10 years, waste management in Finland has transferred more from landfilling to recycling and further towards circular economy. Landfilling of municipal waste has reduced dramatically in Finland starting from 2008, and more than 2,100 landfill sites have been closed in Finland in the past few decades. Landfills are the final disposal site for different types of waste that cannot be utilised in any other way. So, how many landfills are in operation in Finland, in a country of 5.6 million inhabitants? In 2020, there were over 400 operational landfills in total in Finland, of which about 300 landfills for soil and mining waste, about 100 for non-hazardous waste, for hazardous waste and for inert waste. More than half of the landfills are maintained by public bodies. The rest are private landfills for industrial and mining waste. Most of the waste placed at landfill sites is a different kind of mineral waste. Today, landfill disposal of municipal waste is possible only for the exceptional cases, and only 0.5% of municipal waste is landfilled. Finland has actively promoted restrictions of landfilling by political instruments. The Waste Tax Act came into force already in 1996. Waste tax is paid by all landfill operators on all waste deposited in landfills, if its recovery is environmentally justifiable and technically feasible. The government's decision on landfills in 1997 and the EU's Landfill Directive in 1999 brought landfill construction to its current level, where the environmental impact has been minimised. This also increased the costs associated with the construction of new landfills and led to the closure of old landfills. Later, the restriction of landfilling of organic waste in 2016 has reduced the landfill of waste. This means that in practice the landfilling of mixed waste has been stopped. No, tällä hetkellä niin kun kaatopaikalle loppusijoitetaan tosi vähän tavaraa. Eli meillä täällä MSUlla niin noin 1% meille vastaanotetusta jätteestä loppusijoitetaan. Ja ne on asbesti, koska sillä ei ole mitään käsittelyä, niin se loppusijoitetaan. Ja sitten tämmöinen likainen, märkä mineraalivilla sekä sitten tämmöisiä niin kuin lekaharkkoja, missä on eriste kiinni, koska niitä on vaikea niin kuin erotella toisistaan. Meille tulee tänne MSU Ekoteollisuuskeskukseen niin Vantaa Energian jätevoimalasta niin kaikki lentotuhkat ja kaikki kuonat. Ja lentotuhka on vaarallista jätettä ja se stabiloidaan, eli siihen sekoitetaan sideainetta ja vettä ja siitä tulee vähän niin kuin semmoista maakosteita betonia ja se loppusijoitetaan sitten vaarallisen jätteen kaatopaikalle. Legislation has an important role in ensuring environmental safety of the landfill. Landfill construction poses a risk of pollution and needs to have environmental permits. When planning a landfill area, one must first find a suitable location for it. For example, important groundwater areas, areas with soft and moist soil, and areas with natural and landscape values are not suitable for landfilling. Based on the classification of the landfill, its intended use and general instructions, the structures of each landfill must be designed on a case-by-case basis. All waste delivered to a landfill is tested for composition and properties in order to determine whether the waste can be disposed of in that specific landfill. After the decision on landfilling is made, waste is pre-treated. Prevention of emissions and dusting and the prevention of vermin is of utmost importance. Also, storage times are kept as short as possible. The waste disposal method is systematic. No, tänä on tänä vuonna 50 vuotta täyttänyt yritys, joka valmistaa kaatopaikkajyriä ja jätteenrepijöitä. Me ollaan kasvuyritys ja ollaan kasvettu viime vuosina reippaasti, keskimäärin 20% vuodessa liikevaihto ja kannattavuus on ollut erittäin hyvä. No, meidän jyrät on selkeästi erilaisia, eli meillä on ainut tämmöinen jyrä, jos on kaksi täysleveitä telaa. Eli siinä on niin kuin etutela ja takatela, ja se tarkoittaa, ja kun kilpailijoilla on niillä on neljä semmoista teräspyörää, jos on samanlaiset piikit, vastaavat piikit kuin meilläkin on, mutta niillä on kuitenkin neljä pyörää, jolloin kun ne ajaa tiivistää sitä jätettä, niin siinä aina jää se väli, joka ei tiivisty,
joten meidän täysleveillä telalla niin pääsee vähemmällä ajamisella. Ei tarvitse niin, niin monta kertaa ajaa edestakaisin, jotta se sama alue on tiivistetty. Mutta se merkitys, mikä sillä hyvällä tiivistyvyydellä on, on se, että kun kaatopaikallahan on melkoisia logistiikkakeskuksia, siellä on hirveä liikenne. Siellä kulkee paljon autoja ja ne ajaa, ei ole aina tietä, mikä on ajettu, vaan sitten siellä pystyy ajamaan niillä jäteautoilla esimerkiksi sen tiivistetyn penkan päälle tananjäljiltä. Ja kilpailijan kohdalla se ei ole mahdollista. BMH Technology offers fully integrated industrial scale solutions for waste refining and handling. The Tyrannosaurus process turns waste into solid fuel. BMH Technology on 1929 perustettu materiaalikäsittelyteknologian yritys ja autamme meidän asiakkaita vähentämään hiilidioksidipäästöjä erityisesti korvaamalla fossiilisia polttoaineita uusiutuvilla ja toisaalta vähentämään kaatopaikalle leitettävä jätteen määrää tehostamalla materiaalikierrätystä. Me toimitamme sekä kokonaisia laitoksia että yksittäisiä laitteita, esimerkiksi jätemurskia. Asiakkaamme erityisesti käyttävät niitä esimerkiksi kierrätyspolttoaineen valmistukseen energiatuotantoa varten tai sitten kierrätysraaka-ainemateriaaleina, esimerkiksi niin uusiutuvien kemikaalien tuotantoa. Tyypillinen sijoituspaikka laitokselle on monesti kierrätyskeskuksen tai jo olemassa olevan kaatopaikan välittömässä läheisyydessä. Laitokset käyttävät tyypillisesti joko tuoretta, juuri kerättyä jätettä tai sitten jo läjitettyä kaatopaikalla olemassa olevaa jätettä. Kaatopaikkasijoittaminen vähenee joka puolella maailmaa koko ajan ja se on ihan selvä, koska jäte nähdään enemmän arvokkaana raaka-aineena ja siitä halutaan ottaa talteen kaikki kierrätettävät materiaalit ja tämä tarjoaa mahdollisuuksia PMH-ratkaisuille. Monitoring of landfill and leachate is based on the environmental permit for the landfill. The important parameters are subsidence of landfill and its effects on surface and groundwater. Toimivilla kaatopaikoilla on ympäristöluvassa määrätty suotovesien hallinta. Ja esimerkiksi täällä Oulun toimivalla kaatopaikalla suotovedet menevät laskeutusaltaan kautta ja jäteveden puhdistamolle puhdistettavaksi. Ramboll on monikansallinen konsulttiyhtiö, jolla on toimintaa ympäri maailmaa. Meitä on yhteensä yli 15 000–16 000 henkilöä maailmanlaajuisesti ja Suomessakin yli 2000 henkilöä. Ollaan Suomen suurimpia konsulttiyhtiöitä ja toimimme täällä. Eli monialaisesti rakentaminen, infrastruktuuri, ympäristö, kaiken tuota konsultointi, mitä tähän liittyy. Et laaja paletti palveluita. Ylipäätänsä kaatopaikkoihin liittyen me palvellaan niin kuin koko elinkaaria, eli perustamisesta, mitä nyt on vähemmän viime aikana ollut, ihan sulkemiseen ja jälkihoidon ja jälkitarkkailun asti. Toiminnassa oleva kaatopaikka on sellainen, että siinä syntyy hajuhaittoja ja päästöjä. Koko ajan melu ja roskaaminen ja tämän tyyppistä. Ja sulkemisen myöten se vähenee dramaattisesti. Se on erittäin hyvä keino niin kuin päästä niistä eroon. Se on tavoitekin. Suljettu kaatopaikka on aika huomaamaton sitten yleensä. Environmental permits for landfills contain provisions on the surface area reserved for the landfill, as well as its total capacity for final height. The decommissioning of a landfill begins once the surface area reserved for the landfill site and the site capacity has been reached. Joo, eli kaatopaikan suunnittelun lähtökohta on tietysti, kun puhutaan sulkemisesta, se on se nykytila, että mikä mitataan, se käytetään siihen mittauslaiteita tai dronekuvaus, yhdistelmä niistä, selvitellään historiadataa, mitä siellä on tehty milläkin alueella, minkälaiset rakenteet on, minne vesiä johdetaan, että se nykytila kuvataan, minkälaisia vaikutuksia, onko kaasun tuotanto ollut ja miten se on kehittymässä. Kaikki nämä tiedot kootaan yhteen nykytilakuvaukseen ja se luodaan semmoinen selkeä ymmärrys, että mikä se tilanne on. Ja sitten
aletaan suunnittelemaan niitä sulkemisrakenteita. Ja se ohjaa aika selkeästi sitä lainsäädäntöä, että sieltä tulee melko tarkkoja vaatimuksia, että mitä edellytetään sulkemisrakenteista ja sulkemisesta. Kaatopaikka-asetus määrittelee kaatopaikkojen sulkemisen rakenteet. Kaatopaikan sulkemisen rakenteet hyväksytään ympäristöluvassa toiminnanharjoittajan suunnitelmiin perustuen. Kaatopaikka-asetuksessa on määritelty sulkemisen rakenteet, eli tavanomaisen jätteen kaatopaikalta vaaditaan aina kaasunkeräyskerros, vähintään 1,5 metrin tiivistyskerros, joka voidaan korvata myös muun muassa bentoniittimatolla, jolloin se tiivistyskerros voi olla ohuempi. Ja vaarallisen jätteen kaatopaikalla vaatimukset ovat vastaavat, paitsi kaasunkeräyskerrosta, kaasunkeräyskerroksen rakentaminen vaaditaan tarpeen mukaan. Alapuolelle vielä keinotekoinen eriste. Waste materials can also be used in the surface layer structures. Tämä nyt kaikkiaan, tämä alue, on MSO Ekoteollisuuskeskus noin 200 hehtaaria. Ja tässä tämä alue on meidän vanha kaatopaikka. Eli sinne ei oteta enää jätettä vastaan. Ja tämä vihreä osa tässä, tämä alaosa, niin siinä on kaikki lopulliset pintarakenteet jo valmiit, siihen ei tehdä enää mitään. Eli siellä on se jätetäyttö, sitten siellä on semmoiset mineraaliset tiivistysrakenteet ja kalvo, mikä estää, ettei se kaasu, siitä jätteestä muodostuva kaasu pääse läpi. Ja sitten nämä mineraaliset ainekset ja vielä siihen päälle ja sitten tämä kasvukerros, eli ruoho. Tässä keskimmäisellä alueella niin on tehty, että siellä on jo kalvo ja kaikki ne tiivistysrakenteet, mutta siitä puuttuu viimeinen metri, eli siihen tulee 80 senttiä moreenia ja sitten 20 senttiä tätä kasvukerrosta. Ja sitä ollaan tällä hetkellä, tämä on vähän vanha kuva, mutta että tätä ollaan tällä hetkellä tekemässä. Tämä ihan lakialue, se on vielä auki. Eli nyt se on tavallaan niin kuin täytetty, mutta kun se jäte täällä kaatopaikan sisällä hajoaa, niin se painuu. Ja meidän pitää odottaa, että se painuminen loppuu, muotoilla se taas niin, ettei sinne jää mitään lammikoitumispaikkoja. Ja sitten sen jälkeen voidaan laittaa se kalvo ja se, ne lopulliset rakenteet, jotta ne sitten kestää niin kuin ajan kanssa. Ja täällä on noin parisataa, täällä näkyy näitä pieniä täpliä, niin parisataa tuommoista kaasukaivoa, jossa ne kerätään se kaasu ja johdetaan meidän kaasuvoimalaa, mistä siitä tehdään sähköä. The waters from the landfills must be monitored for at least 30 years after the site's decommissioning. The sampling frequency, substances to be tested for, and the sampling locations are specified in the environmental permit or a monitoring program of the landfill approved by the authorities on a case-by-case basis. Joo, eli Suomessa määrätään semmoinen jälkihoitotarkkailussuunnitelma, joka hyväksytään ympäristöviranomaisille, ja siinä on yleensä semmoinen säännöllinen näytönotto, tarkkailu on osa siitä. Tarkkaillaan kaatopaikkakaasun muodostuminen mittauksiin, esimerkiksi kerran vuodessa tai jotain sen tyylinen toistuvuus. Usein on semmoinen 4 kertaa vuodessa tarkkaillaan pohjavesiputkia siellä ympärillä. Vesipisteitä, reitejä, mitä kautta tulee vesi kaatopaikan alueelta lähtee pois, eli vesinäytteenotto on sitten tarkkaillaan siitä. Painuman mittauksia tehdään myös, että miten se asettuu se kaatopaikkaa, eli se, ja siitä raportoidaan sitten viranomaisille, että tämä on tämän kaatopaikan nykytila ja
vaikutus ympäristöön. In Finland, landfill gas is collected from 33 landfills in 2021. The most common method of exploration of gas collected from landfills is heat production. In some plants, the gas is utilized in combined heat and electricity production and for producing of biofuel. In some cases, gas can be also flared. There usually is no need for gas collection at landfills for hazardous industrial waste, for example. Meitä lähestyi tämmöinen yhtiö kuin Sarli Oy, joka oli rakentanut Suomeen ensimmäistä biokaasupumppaa, mutta 1997 vuonna Suomeen on tehty ensimmäiset kaatopaikka-asun talteottolaitokset. Eli meillä on tuo vanha jätetäyttöalue, jota on täytetty jo ihan 50-60-luvulta lähtien Ruskossa. Ja sinne oli läjitetty noin 2 miljoonaa kuutiota jätettä. Ja niiden laskemien mukaan niin siinä maksimissa jopa noin 40 000 megawattituntia biokaasua syntyi siinä meidän vanhalla jätetäyttöalueella. Ja se 40 000 megawattituntia vastaa tuommoista esimerkiksi öljyyn, jos suhteuttaa, niin se on 4 miljoonaa litraa öljyä vuositasolla se energiamäärä, mitä siitä pystyy teoriassa ottamaan kaasua talteen. Puolen vuoden jälkeen, kun parokki oli sen puoli vuotta käyttänyt sitä biokaasua, niin totesi, että se on niin hyvä polttoaine, että se on huomattavan paljon parempi kuin esimerkiksi öljy on. Monesta eri syystä, että siinä on, se palaa paljon puhtaammin, siinä tulee paljon vähemmän päästöjä ympäristöön, ja sitten se myös se raskas polttoöljy sotki niillä paljon sitä niiden kattiloita, ja tarvii paljon nuohousta ja puhistamista, mutta biokaasu, kun se on kuitenkin tuommoinen kaasu, niin siinä ei käytännössä synny palaamiskaasujen mukana juuri minkäännäköisiä niin kuin tämmöistä tuhkaa ja nokea. Se on hyvin puhtaasti palaa se kaasu. As placing organic waste in landfills has been prohibited, the volume of gas releasing waste taken to landfills has been reduced. Me päädyttiin sitten semmoisen ratkaisun, että me lähdetään rakentamaan kaasujalostuslaitos. Ja se kaasujalostuslaitoksen periaate on se, että se poistaa semmoinen vesipesutekniikalla siitä biokaasusta hiilidioksidin ja epäpuhtaudet poissa. Ja kun se kaatopaikkaasu on kuitenkin hiilidioksidia keskimäärin noin 35%, ja kun se hiilidioksidi poistetaan, niin se metaanipitoisuus suhteellisuus kasvaa niin kuin siinä suhteessa, kun hiilidioksidi poistuu. Niin se 40 kaasu saa sitä hiilidioksidin poistolla nousemaan melkein 60%. Ja me laskettiin, että me voidaan sen kaatopaikkaasun jalostuksen avulla 10 vuotta jatkaa sitä biokaasun hyödyntämistä. Dorenava on nyt tänä vuonna 25 vuotta täyttävä ympäristöteknologiayritys. Ja meidän toimialajako menee niin, että meillä on maaperä- ja pohjaveden kunnostus, jota on tehty ihan alusta asti. Ja sitten toinen tukijalka on tänä päivänä kaatopaikka- ja biokaasuratkaisut. Joo, kaatopaikkasegmenttiin me on itse asiassa menty 2005 vuoden tienoilla. Eli maaperä- ja pohjaveden kunnostuksia tehtäessä niin on ajauduttu kaatopaikoille suotovesiratkaisujen pariin ja sieltä sitten energian hyötykäyttöratkaisuihin. Ja tällä hetkellä meillä on referenssejä paitsi Suomessa, Baltiassa, niin myös sitten on rakennettu laitoksia Vietnamiin, esimerkiksi Zambiaan, ja tällä hetkellä tehdään yhtä feasibility studya Ukrainan suuntaan. Eli se on semmoinen tasaista liiketoimintaa tuova ja varsinkin vientipainotteista toimintaa oleva. Kiertotalous on meillä DNA:ssa puhtaasti, eli me suojellaan pohjavesiä, kunnostetaan maaperää ja estetään sillä tavallaan uusien neitsellisten resurssien käyttö. Ja sitten tietysti vähennetään hiilijalanjälkeä näiden kaato- ja biokaasuratkaisuiden avulla. Mutta tietysti myös sitten pitää nähdä tulevaisuuteen, eli nähdään vahvasti, että nämä tämän päivän ratkaisut on tietyn näköinen perusta sille tulevaisuuden ratkaisukentälle, missä meidän visiona on tehdä kaasuekosysteemit hiilineutraaleiksi. Ja se, että me onnistutaan siinä, niin se vaatii sitten synteettisen kaasun tuotantoratkaisuja ja sitä kautta sitä volyymia, mitä tarvitaan ihan Euroopan laajuisesti. After decommissioning, the landfill site is restored. In post-closure use, particular attention should be paid to maintaining the integrity of the landfill structures and environmental safety. Closed landfill sites are occasionally used for new activities. For instance, in Oulu, an old landfill has been used for recreation. In winter times, it is a popular resort for downhill skiing. Me suunniteltiin siihen sitten kuntopolku, että siinä on varmaan pari kilometriä on kuntopolku, ja
sen jätetäytön päällä ja sitten tehtiin laskettelurinteelle varaukset sinne pohjoisrinteelle, että siihen oli vain sitten kova työ löytää sellainen rohkea yrittäjä, joka lähti sitten investoimaan ne laskettelukeskuksen ne hissit ja tarvittavat infrat. The second example is a golf course resort in southern Finland, which is only 10 kilometers from the city center of Helsinki. Okarina on yritys, jonka perustin vuonna 2000. Okarina käynnisti hankkeen nimeltä Tapiola Golf, joka liittyy siihen, että lähellä asuinpaikkaani oleva Mankkaan entinen kaatopaikka saataisiin kunnostettua ja muutettua toisenlaiseen käyttöön, virkistyskäyttöön. Mankkaan kaatopaikka oli aikanaan Pohjoismaiden suurin kaatopaikka, yli 50 hehtaaria laajuudeltaan, yhdyskuntajätteen kaatopaikka, ja sitten kun se lähdettiin muuttamaan golfkentäksi, niin tässä laajuudessa ei Suomessa, ei Pohjoismaissa ole vastaavia hankkeita toteutettu. Kunnon golfkenttä, ja kun lähdin selvittämään asiaa, niin tällaisia tapauksia ja muunnoksia on kyllä tehty maailmalla joitakin. Ja siitä rohkaistuneena käynnistin hankkeen ja itse asiassa irtisanouduin entisestä työpaikasta, hyvästä työpaikasta, ja läksin kehittämään tätä hanketta. Itse asiassa rakennustyö eteni tietysti sillä tavalla, että kun suunnitteluvaiheessakin oli lähdetty siitä, että integroidaan nämä eri näkökulmat. Siinä on tietenkin talous, politiikka, ympäristö niin edelleen, mutta myöskin kaatopaikan kunnostuksen suunnittelu ja golfkentän suunnittelu ja virkistysalueiden suunnittelu tässä samanaikaisesti, niin samaa integroitua periaatetta noudattiin sitten rakentamisessa. Ja siinä mentiin niin kuin sanotaan peräperää kunnostuksen ja golfkentän rakentamisen kanssa ja yhteen sovitettiin nämä asiat niin, että ei kaatopaikan kunnostuksella tehdä semmoisia virheitä, jotka estäisivät sen golfkentän rakentamisen. Ja lopulta sitten saatiin tähän hieno golfkenttäalue, jota ympäröi laajat virkistysalueet, ja saatiin kaatopaikka sellaiseen kuntoon, että tässä on ihmisten hyvä asua lähistöllä. Edustan Kauko Internationalia. Kauko International tekee kansainvälistä kauppaa ja projekteja yli 70 vuoden kansainvälisen kaupan kokemuksella. Me toimitaan bio-, metsä- ja ympäristöteknologioiden parissa. Ja me ollaan käytännössä aina asiakkaalle toimistamassa semmoisia ratkaisuja, jotka vastaa niiden tarpeeseen. Me kootaan myös projekteja, joihin me kootaan se osaaminen suomalaisista, muista kansainvälisistä toimijoista ja paikallisista toimijoista. Ja tällä tavalla aina asiakkaalla on se paras mahdollinen ratkaisu. Eli Okarina-konsepti on kokonaisuus, jossa tämmöinen urbaanissa ympäristössä oleva kaatopaikka, joka on ollut kaupunkikehityksen tulppana, niin muutetaan kokonaisuudessa pois siitä luotaan työntävästä luokseen houkuttelevaksi vihreäksi keitaaksi. Eli se, mitä me siinä tehdään, niin me tuodaan kaikki se tarvittava kaatopaikan sulkemiseen tarvittava osaaminen, ympäristöteknologiat, kaupunkikehitykseen tarvittava osa ja myös tähän maankäytön property developmenttiin tarvittava osaaminen. Ja se on se, mikä asiakkaalle jää sitten. Siellä on toimiva, hajuton ympäristö, joka on kaikille kaupunkilaisille tämmöinen uusi keidas. Yksi seikka tässä, kun mietitään, että meillä on ikään kuin win-win tilanne tässä, kun golfkenttä rakennetaan kaatopaikalle. Siihen tulee kontrolloitua jatkuvaa toimintaa, korkeatasoista toimintaa, joka ei tietenkään siedä sitä, että kaatopaikalta pääsisi jotain päästöjä. Joten sitä seurataan, sen tilaa, päästöjä seurataan pinnan muodon muutoksia, kun siellä on kuitenkin hajoavaa jätettä siellä kasan sisällä. Ja sitten konsulttiyhtiö kerran vuodessa tekee selvityksen tästä kaasun muodostuksesta ja tekee erilaisia mittauksia, miten hyvin sitä kaasua tuotetaan. Ja esimerkiksi tällä hetkellä Mankkaan kaatopaikan kaasun tuotanto on valjastettu kaukolämmön käyttöön. Ja tällä kaasulla pystytään lämmittämään laskelman mukaan 600 omakotitaloa. On laskettu, että se tuo miljoonia euroja
pelkästään se golfkenttä niin kuin yhdyskunnan talouteen, puhumattakaan niistä välillistä seurannaisvaikutuksista, mistä tuossa aikaisemmin jo mainitsin. Eli siinä on hyvin paljon synergiaetuja verrattuna siihen, että lähdettäisiin tekemään pelkästään yleistä puistoa. Ja täytyy korostaa, että eihän se golfkenttä esimerkiksi tässä Mankkaan tapauksessa sulje pois sitä, että tätä voitaisiin käyttää myös yleisenä virkistysalueena. Kesällä pikkasen suppeammin, mutta talvisaikana täällä esimerkiksi on viime talvina ollut hyviä hiihtolatuja, kun lunta on ollut riittävästi, ja tämä on ollut erittäin suosittu myös siinä suhteessa. So, what is the future of landfilling? Mutta on erittäin hyvä, että nyt on aika hyvällä mallilla. Kaatopaikatoiminta on tarkasti säännelty ja suunniteltu. Mutta meillä on hyvin toimiva jätehuoltojärjestelmä, joka palvelee. Kaikki pystyy saamaan jätteensä sitten asianmukaisen käsittelyyn. Mihin kaatopaikamäärä on kehittymässä, se on laskenut jyrkästi, melko jyrkästi. Itse asiassa vuoden 2007 mennessä on joutunut sulkemaan hirveän paljon kaatopaikkoja, jos ei ole asianmukaisia pohjarakenteita. Sen jälkeen on lisää suljettu, koska on keskitetty ja suljettu niitä pienempiä. Se kaatopaikka ei häviä vielä vähän aikaa. Esimerkiksi jätteen poltostakin syntyy tuhkaa, joka voidaan hyötykäyttää, mutta ei kaikki mennä hyötykäyttöön vielä, niillä on vielä kaatopaikan tarvetta. On tietenkin niin, että kun Suomen iso maa, niin vaikka asukasluku on pieni, niin kyllä siellä täällä joutuu rakentaa tai ylläpitää kaatopaikkaa edelleen. En usko, että meidän elinaikana kaatopaikat maailmasta loppuisi, että se on niin iso. Niin kun lähtee ihan sieltä ihmisten asenteista ja kouluttamisesta ja tietysti siitä, että yhteiskunnissa rakennetaan infra sitä varten, että se on mahdollista, että se asennekasvatuskaan yksistään ei riitä. Ja sitten vielä se, että se useimmiten vaatii lainsäädäntöä ja rahaa ja rahalla ohjaamista, siis sanktiointia tai palkitsemista jollain tavalla. Kokonaisuudet on toki hirveän monimutkaisia ja monessa kaupungissa tai maassa lähdetään aika pitkältä takamatkalta siihen Euroopan unionin asettamaan standardikokonaisuuteen ja tavoitetilaan, jopa niin kuin unionin sisällä. Mutta se, että nämä voidaan toteuttaa pienillä portailla ja tietysti se, että ensiksi otetaan se kaatopaikan aiheuttama päästö puuli haltuun, on se sitten suotovesiä tai metaanipäästöjä. Eli hyvin yksinkertaisin, suoraviivaisin investoinnein pystytään tekemään hiilineutraalia sähköä, lämpöä, jopa liikennepolttoainetta niistä kaatopaikan päästöistä. Ja tätä kautta päästään niin kuin siinä, sanotaan nyt, tulipalotilanteessa niskan päälle. Eli tämä on tämmöinen polku, mitä on loogista seurata ja kaikkea ei tarvitse tehdä 0-100, vaan siinä on myös niitä välivaiheita. Ja tietysti se tärkein asia on lähteä matkalle, eli puheiden sijasta niin ryhtyä tekoihin.